ohjaaja, käsikirjoittaja ja kirjailija Neil Hardwick. Millaista on ollut seurata Brexitin toteutumista Suomesta käsin? Mä olin siellä nyt huhtikuussa siskon luona, siis siinä pikkukaupungissa, missä mä olen kasvanut, jossa oli aikaisemmin, mä en muista, oliko se 7 vai 9 hiilikaivosta. Siis paikka voi hyvin silloin. Ja sitten tuli Margaret Thatcher ja sulki kaikki kaivokset ja tappoi sen kaupungin, niin kuin monen muunkin kaupungin. Ja nyt pääkadulla siellä on enää yksi intialainen ravintola, yksi kiinalainen, mutta muuten on niin kuin laudattu ihan kiinni ne kaupat. Mutta joka kulmassa myydään heroiinia kuitenkin. Et se on tosi surkeaa. Ja ne ihmiset tietysti, kun ne on niin kuin unohdettu, niille sitten valehdellaan, että kaikki on Brysselin syy. Se on se byrokratia siellä, kukaan ei ole. Jos me lähdetään vaan pois EU:sta, niin kaikki muuttuu. Ja nyt mä seuraan mielenkiinnolla, miltä heistä tuntuu, kun näin ei käy kuitenkaan. Entä voisiko Brexit toteutua mielestäsi myös Suomessa? Suomessa? Se olisi niin kuin Finrexit, eikö se joku flunssan lääke? Mä en ymmärrä, minkä takia pitäisi edes yrittää. Eihän siinä ole mitään järkeä. Eihän Suomi pärjää millään ilman EU:ta enää. Kiitos. Olkaa hyvä.